On Seiji Suokko ja tulin pitämään maailmakylässä askartelua. Toivottavasti muutama osallistuu tähän ohjelmaan. Valmistuin 2016 Vehtaryhmän vetäjäksi ja olen pitänyt sitten sen jälkeen Suvelassa taidetta iloiten näitä maalauskursseja muutama vuosi, mutta nyt koronan aikaan ei ole nyt voitu pitää, että toivotaan, että syksyllä alkaa sitten taidetta iloiten. Tuossa on tuo liima. Mä laitan jotain muuta kimppua. Tuo tuonne ylemmäs. Pikkasen tuosta reunasta. Sitten voin kirjoittaa. Siitä tuli tämmönen. Sitten seuraava. Joo, täällä on vähän kaiken näköistä. Vähän pienemmälle paperille, pahville. Sitten pannaan joku
Kunhan mä löydän täältä jotain. Mä taitin, että se on tää toinen. Toivottavasti tämä nyt näkyy tässä oranssilla. Nämä näin. Mitäs mä tähän nyt sitten kirjoittaa se sinne? Ruskeilta ei oikein näy. No, toivottavasti tuo on toivottavasti mä muistin nyt oikein tämän päivämäärän. Sillä, että en tiedä, tämmöistä tulee. Ja sitten mä kokeilen näitä vähän eläinaiheista. No tuo nyt on jouluaiheistakin tullut mukaan, mutta pannaan ne sivuun. Niitä nyt ei tarvitse. Panen tuon vesi. Kipoin tuonne sivuun. Mä voisin vaikka näillä tusseilla tuota piirtää kukkasia. Valkoiselle paperille. No niin, katsotaan. No niin, jonkunlainen kukkanen tuli. Mä nyt tässä vähän leikkailin tästä. Sain pois ja sitten laitan. Tässä on tuo vihreä. No, tämmönen tuli. Sitten tuli näitä kukka-aiheisia on. Ai niin, mutta pitää laittaa tuota tähän vuosiluku.
josta puuttuu. No niin, nyt on tässä nyt näitä muutamia. No liput on jo tuossa. Ja vannas nyt näitä muutama kukkakortti. Voisi vähän enemmän vähän perehtyä tähän omaan tekemiseen. Tuossa on noita, tässä on tämmöinen eläinjuttu. Yksi semmoinen, että toivottavasti te olette nyt saanut jonkinlaista askartelua siellä kotona videoiden kautta. Että hyvää sitten hyvää kevättä ja hyvää maailmanpäivää, viimeinen päivä 35. Että toivottavasti alkaa sitten syksyllä se taidetta iloiten, että odotellaan, että korona menee ohitte. Moi!